menkää hyvällä fiiliksellä sinne. Ja tota, se on, ne on kivoja ja hyviä juttuja. Ottakaa kaikki irti näistä tapahtumista. Tsemiä ja menestystä sinne. Sopimuksesta meidän pelaajien maajoukkue päävalmentaja Tero Koskela. Sä oot varsinainen Oslon veteraani. Viides keikka tonne FIFPRO:n kansainväliseen turnaukseen edessä. Millä mielin? Erittäin hyvillä mielin tietysti, että nyt on taas se ikävä tilanne, että paljon on pelaajia vapaana, ja, mutta että toisaalta meille hyvä tilanne, että tota, meillä on hyvä joukko kasassa. Tässä on paljon kokemusta, liigakokemusta ja divarikokemusta ja nuorta osaamista, että ihmeet, jos ei niin kuin tästä joukkueesta löydy sellaista potentiaalia, että joka herättää tuolla mielenkiintoa rajojen ulkopuolella. Niin, se turnauksen perimmäinen tartus on nimenomaan se, että nämä kaverit pääsee näyttämään tuota osaamistaan. Ja aikaisempia vuosia kokemuksella, tai on loistava kokemus siitä, että pelaajat on työllistynyt erittäin hyvin. Samaa tietysti toivotaan nyt. Joo, kyllä joka vuosi on pelaajia jäänyt sinne tota, testille ja ihan vakisoppareita saanut. Ja jokainen on kuitenkin sitten löytänyt Suomesta se oman paikkansa täältä. Että on hyvä, me reinataan tässä 2-3 päivää ja sitten mennään pelaamaan, että sinne saa hyvän tuntumaan ja hyvän alun tälle vuodelle sitten, että ne pääsee niinkö mukaan tähän rytmiin ja pääsee muihin jengeihin kokeilemaan ja Suomessa. Ja ne on jo hyvässä kunnossa sitten, että tämä on erittäin hieno homma. Ensimmäiset varsinaiset treenit täällä Vantaalla Legirushallissa, miltä olosuhteet tuntuu? No tietysti yö pakkasi pikkusen vähän viileä, mutta eiköhän se tästä nyt lämpene, että Allu tuolla vetelee pojille alkulämpöä ja sitten aletaan reenaa ja käydään vähän tota pienpeli ja taktisia juttuja ja sitten iltapäivällä toiset treenit. Sulla on tosiaan 4 turnausta takana, 2 kertaa sieltä on tultu voittopokaalin kanssa tänne Suomeen takaisin, vaikka tosiaan pääasia tietenkin noin pelaajien näyttöpaikat mahdollisia uusia työnantajia varten, niin eikä sinne kuitenkaan häviämään lähdetä. Ei tietysti, että kyllä siinä niin muutama pelaaja tuossa, kun soitteli ja kyseli tänne reissuun mukana, niin ne oli ehdottomasti sitä mieltä, että voitto haetaan kotiin, pokaali tuon tänne, että onhan siinä tietysti pieni kilpailuhenki näiden muiden pelaajayhdistyksen välillä, että Suomi ja Ruotsi ja Norja ja Irlanti, että jokainen yrittää saada sen pokaalin kotiin, että se on siinä mielessä kiva tämmöinen leikkimielinen turnaus, mutta hyvin, hyvin vakava kuitenkin sitten, niin jos ajatellaan pelaajia. Että. Niin, tässä on pari päivää olla täällä Suomessa, sitten sen jälkeen lento Osloon. Siellä on olosuhteet aivan loistavat. Mites tosiaan Irlanti, Norja, Ruotsi, nämä 3 muuta joukkuetta, onko siitä joukkueiden kokoonpanosta, joukkueiden tasosta vielä mitään tietoa? Ei ole mitään tietoa. Pientä semmoista, niin vähän sama tilanne kuin meilläkin, että tota, vasta nyt julkistaa se joukkue, että muut maat tänä päivänä julkistaa sen, että tässä meilläkin joukkue on muuttunut matkan varrella aika paljon tässä, että nyt sitten näkee tänä päivänä, että minkä tason peli mihin siellä on, mutta kyllä mä uskon, että meiltä löytyy kyllä tuosta arsenaalia vastaamaan tähän niiden haasteeseen siellä. Niin, katsoo tosiaan tätä pelaajalistaa, niin pelkästään tuo hyökkäyspää, siellä on muun muassa tuollainen nimi kuin Juho Mäkelä, niin maali ei pitäisi syntyä. Kyllä joo, ja siinä on sitten tietysti Alexander Kokkokin, joka on vaarallinen hyökkääjä, ja erittäin hyviä pelaajia kyllä kaikki tässä on. Että toivotaan pojille onnistumisia ja maaleja siellä turnauksessa, että varmasti sen jälkeen kutsu tulee. Jani Virtanen, sopimuksesta meidän pelaajan maajoukkue, ensimmäinen yhteinen treeni takana. Miltä se tuntuu? Oli tosi kiva, että vähän uusia äijien kanssa pelaa täällä. Niin sanottu pre-season käytiin tässä niin kuin muillakin, että ihan terävä alku oli kyllä. Niin, tässä on sulle tuttuja pelaajia, tuntemattomia pelaajia, mutta laadukashan tämä porukka on. On siis tosi hyviä jätkiä, niin en tiennyt ollenkaan ketä tulee, paitsi noi meidän ropsiäijät. Et kiva nähdä niitäkin ja kiva nähdä muita. Jamppa, keskiviikkona Finnair lentää kohti Osloa ja siellä kansainvälinen sopimuksettomien pelaajien turnaus. Mitä sä oot mieltä siitä, että kansainvälinen pelaajayhdistys järjestää tällaisen tapahtuman pelaajille, kelle on sopimus? Siis mun mielestä ihan loistava tapahtuma. Että niinku, et tosiaan niinku niille, kenelle on sopimus ja on vapaat pelaajia, että niitä saa tulla niinku kattoa ja jos joku kiinnostuu, niin toi on mitä helpoin reitti sitten niinku tehdä sopimus. Jamppa, sulla on upea ura takana, liigapelejä yli 100 takana, sä oot pelannut Venäjällä, sä oot pelannut Italiassa. Mitäs kauden 2015 osalta, mistä toivosta pelipaikka löytyisi? En osaa kyllä sanoa, että mitä mä toivon. Tässä nyt
katsotaan, että mitä eteen tulee ja et sieltä, mistä tulee joku semmoinen hyvä ja mistä itse pitää ja asiat kunnossa. Niin. Eli kotimaan kentät ei kai missään nimessä pois sulle? Ei siis, ei missään nimessä ole. Et niinku, et täällä on monia hyviä seuroja, niin mä voisin mennä pelaamaan. Kuulostaa hyvältä. Jamppa, mä päästän sut tuonne pienen loppuverryttelyyn vielä. Loistavat Oslo-reissut. Yes, kiitoksia paljon.